Moikka. Nyt ollaan täällä katsoa tämä valmis lopputulos ja mä vähän avaan mun sielun elämää siitä, että miksi tästä asunnosta tuli tällainen, mihin perustuu värit, tunnelma, itse asiassa koko tämän asunnon henki. Mistä tämä lähti? Tämä olohuonetila on itse asiassa se, mikä vaikutti mun alun perin kaikkein eniten ja ei suinkaan vähimpänä tämä ikkuna. Koko ikkunoiden näkymä, tämä, että tässä on avaruutta, tässä ei ole mitään oikeasti edessä eikä ikinään tuolle edessä. Se on niin kuin semmoinen asia, joka vaikutti koko tämän asunnon sisustukseen. Valkoiset seinät antaa ihanan mahdollisuuden itse asiassa taiteelle, mutta samassa mä haluan sanoa sen, että tämä korkea tila mahdollistaa myös tämmöisen aika valtavan ison valaisimen, joka ei suinkaan tuki tätä tilaa, vaan ikään kuin ottaa tämän koko olohuonekulmauksen niin kuin haltuun. Vähän halailee ja syleilee sitä. Väreistä oikeastaan sen verran, että tämä taiteilija, joka lähti tähän heti aluksi mukaan mun matkaan, niin mä kerroin tätä mun ideologiaa, että millä väreillä mä haluan tässä edetä, perustuu puhtaasti taas jälleen kerran tähän näkymään, eli tähän alkupisteeseen, mistä mä puhun. Luonto, puut, jopa lumi tällä hetkellä tuosta valkoista efektiä, peltojen eri kaikki sävyt, mitä mä näen tuolla kauempana, junaradan mukana tuova urbaani tunnelma, se kaikki on itse asiassa kapseloitu tähän tauluun. Koska asunto on siinä mielessä yhtenäistä tilaa, niin täällä keittiöllä on myös itse asiassa aika iso merkitys, oli tässä mun suunnittelussa siinä, että toki saa näyttää keittiöltä, koska tämä on keittiö, mutta silti olla enemmän kalustemainen kuin ihan basic keittiö. Integroidut jääkaappipakastin, kauniit vetimet. Okei, nyt mennään tekniikkaa kulmahyödynnettynä. Yläkaappien kulman mä poistin ihan puhtaasti sen takia, että tähän tulee tätä samaa avaruutta kuin on tuolla ikkunoissa. Ja se myös mahdollisti sen, että ne saa kauniin sisustusvalaisimen, joka voi toimia sitten vaikka illalla pelkkänä valaisimena tässä keittiötilassa. Eli se luo semmoista fiilistä ja tunnelmaa. Sitten tässä on itse asiassa semmoinen, minkä mä myös lisäsin tähän, on tämä aivan maan upein keksintö. Eli täällä on tämmöinen niin kuin avohyllykkö olohuoneeseen. Tämä kyseinen kaappi ikään kuin on nyt tämmöinen niin kuin psykologinen stoppi sille, että keittiö loppuu ja siirrytään oleskeluun. Tämän toinen hyöty on se, että olkkariin me nähdään tuo ihana hylly, mutta sitten tänne saatiin myös ihan oikeasti aika arvokasta lisätilaa. Täällä voi olla vaikka maljakoita, keittokirjoja, mitä ikinä sellaista, mitä ei tavallaan ehkä koko aika käytä, koska toki ovi aukeaa niin sanotusti väärään suuntaan keittiöstä, mutta aina löytyy tavaraa, jota voi tällaiseen piilokaappiin laittaa. Ja sitten kun me katsotaan tätä täältä suunnasta, niin me aloitetaan korkealla kaapilla ja päätetään keittiö korkeaseen kaappiin. Kodikasta. Täällä makuuhuoneessa värimaailma sukeltaa vähän syvempään ja lämpöisempään sävyyn kuin tuo muualla. Eli täällä on vähän tämmöinen niin kuin pehmeä mudan sävy, hyvin vahvasti läsnä, joka luo kodikkuutta ja pesemäisyyttä ja ehkä semmoista tiettyä lempeyttä tähän makuuhuonetilaan. Tämmöisissä tiloissa, missä on korkeat huoneet, pelätään aika useasti sitä tai aletaan pohtia sitä, että miten mä laitan verhot. Esimerkiksi makuuhuoneessa pimennysverhot on ihan ensiluokkaisen tärkeä asia, koska silloin me saadaan se valo silloin, kun halutaan, jopa joskus keskellä päivää poistettua tästä tilasta, että saadaan silmät kiinni ja nukahdettua, niin ei muuta kuin kattoon kisko ja sieltä taas rohkeasti se verho alaspäin roikkumaan. Se ei niin kuin periaatteessa korottaa tilaa, mutta kun sävy on hyvin lähellä seinän sävyä, niin se ikään kuin on vain osa seinää ja silti pehmeä elementti. Tänne oikeastaan värisävyt on siis tietenkin lattiasta löytyvä tammi, muta, musta, mutta lisäksi mä toin tänne vähän pähkinää, joka itse asiassa luo tähän sen pienen, kivan, uuden sävymaailman, arvokkuuden ja samalla ehkä lempeyden. Täältä löytyy myös taidetta, koska myös makuuhuone on se paikka, missä mun mielestä pitäisi ajatella sitä asiaa niin, ei pelkästään sitä, että kun me tullaan makkariin, me laitetaan silmät kiinni ja nukutaan, vaan makuuhuone on paljon enemmän. Se on meidän turvapaikka ja se on se paikka, missä me voimaannutaan seuraavaan päivään ja niihin haasteisiin, mitä se saattaa tuoda mukana. Ihana matto myös tässä alla, eli kun noustaan ylös, niin
sen jälkeen jalatkin saa pehmeyttä alle. Tämän asunnon tämmöinen keskipiste on myös ruokaryhmä. Ja tässä asunnossa itse asiassa pyöreä pöytä oli jotenkin aika sellainen luontainen valinta, koska tämän ympäri kuljetaan moneen eri tilaan ja moneen eri huoneeseen. Matto on laittanut tähän, koska olohuoneessa on iso matto, eli ruokaryhmän kasajana toimii tämmöinen näyttävä iso valaisin. Ja se on ihan yhtä riittävä kuin se matto. Pääasiassa tulee joku katsekontakti, joka ikään kuin valtaa koko tämän tilan ja yhdistää asiat toisiinsa. Sitten seuraavaksi katsotaan tämmöinen vierashuone, työhuone, lapsenhuone, mikä ikinä tarkoitus tavallaan kelläkin sitten on tälle huoneelle. Sänky mahtuu hyvin, säilytystilaa löytyy, isot ikkunat, näkymät, valoisuutta. Mä olin sävystä ehkä sen verran, että miksi mä oon tänne nyt valinnut kaksi eri sävyä. Eli täällä on nämä tästä asunnosta löytyvät makuuhuoneen seinän sävy ja sitten tämä yleisvalkoinen. Ajattelin ehkä vaan sitä, että se, kun tuolta yleisestä tilasta katsotaan, niin luo vähän semmoista mielenkiintoa tähän seinälle. Oli siellä sitten taidetta tai ei, niin meillä on ainakin jotain mielenkiintoa, mitä me katsotaan. Täällä asunnollahan on tämä myös tämä ihan mahtava parveke, joka on siis yhtä korkea kuin tuo sisätila, joka tekee tähän myös tosi paljon enemmän tilan tuntua. Eli taas ollaan siinä kuutioajattelussa, ei pelkissä neliöissä. Oi, että ei muuta kuin aurinkoa kehi ja kaffetta tuohon pöydälle, niin kyllähän tässä kelpaa maailmaa ihmetellä. Itse asiassa tässä tulee taas siihen, että toi näkymä, niin tämä on vaan jotenkin niin rauhoittava. Asunnon pesuhuone yhdistettynä saunaan ja pieneen kodarinurkkaukseen, eli kodinhoitohuoneen nurkkaukseen, on aika kompakti, mutta silti täälläkin on jonkinasteinen niin kuin pehmeys ja avaruus. Toki se, että meillä on saunassa iso lasiseinä, tekee siihen semmoisen luksuspa-fiiliksen. Tosi rauhallinen laatta 30-60 koossa, joka onkin ladattu pystyyn. Ehkä normitilanteessa se olisi laitettu vaakaan, mutta pystyladontana se tekee vähän korkeamman tilan tunnun tähän. Väreinä mustaa, tämmöistä kaunista lempeätä taupea ja sitten tietysti tämä aivan maan upein pehmeän puun sävyinen termohaapa tuo tänne sen oman lämmön ja siis tämä tuoksu on jotain sellaista, että mun tekisi mieli mennä tuonne saunaan suoraan nyt. Mutta aika yksinkertaista, mikä on musta hyvä, koska kylppäri on, se on kuitenkin kodin kalleimpia tiloja, niin mieluummin tehdään aika rauhallisiksi, ne voi elää sitten sen tarpeen mukaan. Tähän on sitten tarkoitus, että siihen saa pyykkikoneen ja kuivurin ja toiminnallisuus ennen kaikkea, niin täällä on ulosvedettävät pyykkikorit ja sitten säilytystilaa pesuaineelle ja vielä yksi pieni yläkaappi. Valaistuksessa sen verran, että mun mielestä kylppäreissä pitää olla hyvä valo. Täällä pitää pystyä meikkaamaan, siivoamaan, mutta se hetki, kun ne on tehty, niin on aika sille spa-rauhoittumiselle ja silloin valoille tapahtuu tämä. Eteinen on tärkeä paikka kodissa, eli jos meillä ei eteisessä ole mitään säilytystilaa, niin se on vääjäämätön kaos. Täällä itse asiassa portaiden alus hyödynnettiin niin, että tänne laitettiin tällainen pieni, mutta mä väitän, että ihan riittävä siivouskaappi. Se on myös aika hyvässä paikassa, eli täältä tavallaan saadaan sit koko asunnon siivoukset hoidettua. Laatikoita, tänne voi laittaa hattuja, huiveja, mitä ikinä, jopa kenkiä jos haluaa. Ja sitten täällä on taas toisella puolella löytyy sit tietysti niinku vaatehenkareille paikka. Ilman peiliä ei selviä mitenkään musta eteisessä, niin tässä mä ratkoin sen niin, että täällä on alla laatikoita, säilytystilaa, ylhäällä säilytystilaa ja tähän väliin tuli tämmöinen peilin paikka. Myös se laskutaso, mihin on kiva joskus laskea jotain asioita, kun tulee tai vaikka aamulla kun lähtee, niin tässä on se, mikä pitää muistaa ottaa mukaan. Tämä noin 24-öinen parvi on tämän asunnon tämmöinen ihmetila. Tämä taipuu tosi moneen. Täällä on, voi olla mun näkemyksessä työpistettä. Täällä voisi lapset leikkiä legoilla. Täällä voisi ottaa päikkäreitä. Oikeastaan
tämä tila taipuu ihan mihin tahansa, vaikka jumppaa, joogaan. Täällähän on itse asiassa aika ihana joogailla, kun on tuo luonto tuossa niin läsnä. Huone korkeuttaa aika mukavasti, eli täällä uskaltaa todella kävellä ilman niin, että pelkää tämmöinen tavallisen kokoinen ihminen, että pää osuu kattoon. Sama koskee tätä yläosaa niin sanotusti. Tässä tuntuu aluksi, että onko liian matala, mutta ei ole. Täälläkin jää ihan reippaasti tilaa. Eli monitoimitila taipuu just asukkaan omiin tarpeisiin. Ja tämä näkymä, tämä on niinku tämmöinen ihana näköala paikka koko asuntoon. Tämä niinku ikään kuin läpileikkaa koko asunnon ihanan herkullisen lempeen tunnelman. Ja tämä on vaikuttava mun mielestä koko tämä. Koko tämä fiilis tässä asunnossa, mulla on itselläni semmoinen tunne, että täällä ainakin saisi ajatukset ihanasti levätä. Kiva tila.